Heipä hei, heipä hei, heipä hei, hei, heipä hei vaan kaikille. Sokeria ja tänään 6 tulee kiloa. ilmoitusta ja tässä on Luritetaan vittu kunnoon. uusi tulee. Aivan. Mr. Tefa. Joten Apsi YKKKY todennäköisesti lopetetaan. Ja tilalle tulee tosiaan Mr. Tefa. Siellä tullaan tekemään CS, sitten kun saan uuden koneen, FTPtä ja CS multiplayer. 30 en ikinä. Vielä tarkennuksena. Jotain. Hei, Jotain vielä, mutta tosiaan älkää Seppo Taalasmaa. Seppo Taalasmaa. Mutta menkää ihmeessä Luritetaan vittu kunnoon. Mr. Tefa. Vietari. Joten siellä tulee aluksi varmaan vlogeja. Yeah. Eihän sitä kukaan tuolta huoneesta huomasi. Saisit sinäkin osaa. Tosiaan ja siellä varmaan tulee ja Voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemään. pystyy tarkentamaan. Voisin pelata tässä. Sokeria 6 kiloa. Haluut sä turpaas? Oh. Hähä. Haluut sä 30 euroa. Kuuntelin musiikkia, päätin Voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemään. Voi saakeli tätä elämää.